mun mielestä ei ole ikinä olemassa semmoista kuin täydellinen. Niin semmoisen pitää oppia, että kaikki ei mene aina sillä lailla, kun sä itse haluat, koska maailmassa on muitakin. Hyvä elämä on sitä, että on terve, ei ole taloudellisia ongelmia, kaikki natsaa keskenä. Mulle riittää ihan pienikin asia, pienet teot. Halauksetkin on mukavia, kun niitä saa, ja vaikka sä et puhu kaverin kanssa puhelimessa, niin sekin saa aina hymyilee. Mua motivoi se, että muhun luotetaan ja mulle annetaan vastuuta, mitä mä ikinä teenkin. Että mä en viiti tehdä mitään semmoiselle ihmiselle, joka ei arvosta mua tai ei luota. Mun mielestä on tosi kiva se, että kun näkee, mitä itse on saanut aikaan lapsuudesta asti, se, että on pienistäkin asioista saanut kuitenkin keksittyä tai isompaa. Ja ollaan pohdittu avomiehen kanssa, että aletaanko yrittäjiksi jossain vaiheessa. Mulle sanottiin, että sä olisit tosi hyvä ihmisten parissa tekemään töitä. Niin sit sen jälkeen mä sitten päätin, että mä lähden opiskelemaan liiketaloutta, ja olen kyllä tosi tyytyväinen, että olen lähtenyt opiskelemaan, että tosiaankin mun ala, enkä ja harmittaisi, jos olisin tällä hetkellä lukiossa. Isä suositteli sähköalaa ja sinne mä sitten päädyin. Ja on kuitenkin päämääriä, tavoitteita. Jonkinlaisia unelmia. Tulevaisuuden unelmia mulla olisi, että mulla olisi oma kotitalo ja kaikki asiat hyvin ja semmoinen ammatti, jossa mä viihdyn. Jos joku asettaa mulle jonkun vaatimuksen, johon mä en sillä hetkellä pysty, niin mä lähden sitten tekemään se, että niin paljon töitä, että mä siihen jossain vaiheessa pystyn. Muut ihmiset saa ehdottaa, mitä ehdottaa, mutta sitten mä teen ne päätökset itse. Liikajännitys on pahasta, mutta aina pitää jännittää vähän sen, koska se vaan antaa sulle enemmän potkua. Kaikista parhaiten mun mies sanoo, kun se on hyvin niin kuin riskien otteen. Se sanoo, että mikään ei ole parempaa kuin, että joka aamu herätä pikku pelko perseessä, että menetäkö tänään kaikki. Mä oon Jenni, 18 vuotta, ja mä opiskelen liiketalouden perustutkintoa. No, mä oon Antti, ja mä oon 18-vuotias, ja mä opiskelen automaatioasentajaksi, ja mulla on siinä lukio samassa. Mä olen Miro, 17 vuotta, ja opiskelen rakennusalaa. Mä oon Niina, 22 vuotta, ja mä opiskelen liiketaloutta. Elämähän on sitä, miksi se itse tekee.